Puhakka Janne ja sentteri. Vahvuudet. Varmaan laukaus. Varmaan noin junnu Suomen mestaruudet ja varmaan 18-vuotiaiden pronssi, MM-pronssi. No, aika monikin asia, että Espoo itsessään ja sitten niin kuin mä olisin ollut mukana tätä uutta juttua. Mitenkään voittoa tietenkin, että se on aina kiva voitto. No sentteri on vähän niinku uusi paikka mulle, niin sanotaan, että vähän siinä pelipaikalla niin kaikki osa-alueet. No mulla on paljon, mutta sanotaan, että NHL on yksi niistä. Mä tykkään tehdä ruokaa. Mä tykkään haastaa itteni keittiössä. Huonommat jutut. Janne Kivilahde. Varmaan tikkiseltä sellainen rentous, ettei hirveesti stressa. Et tulkaa katsoa pelejä.